hyvää retroperjantaita. Tässä meillä on Cadillac DeVille. Se on vuoden 69 kolmannen sukupolven DeVille. Ja nimenomaan loppupuolta niin sanotusti faceliftti. 6 metriä pituutta, mahtuu kaikki kyytiin. Aivan valtava muuten tuo takatilakin, voidaan katsoa vielä sekin kohta. Mutta tosiaan vuoden 69 autosta löytyy eestä ja takaa sähkötoimiset ikkunan nostimet. Sähköpenkit löytyy täältä. Auto on museorekisteröity. Erittäin siistissä kunnossa. Kaikki on alkuperäistä. Löytyy itse asiassa 69 vuoden alkuperäinen manuaalikin vielä. Mutta katsotaanpa se muuten se takakontti. Sinne mahtuu vaikka ihminen. No niin, kuten äsken sanoin, niin tässä on valtava takatila. Monihan tietää amerikkalaisista elokuvista muun muassa, mitä kaikkia sen mahtuu. Mutta tosiaan tällehän... Korolle! Tämä on video kesken tässä. Anteeksi. Tosiaan, tännehän voi jäädä vaikka asumaan. On sen verran tilaa, vaan tähän vaatii lyijyä koneeseen. Eli kun mennään tankkaa autoa, niin tähän tarvii myös sitä lyijyn korviketta, mitä itse asiassa saa vähän mukaan myös. Ja tää on noin kanisterillinen. Mutta ei siinä mitään. Tule ja tutustu. Ei muuta kuin mukavaa päivänjatkoa kaikille. Rintajoopin autoliike. Matkalla mukana jo 70 vuotta.